Olipa kerran aikoja sitten nuori pari nimeltään Tuuli ja Tero, ja he niinkö tiekkö. Isoveli saatteli aikoinaan pariskunnan salaviekkaasti yhteen, ja sittemmin heidän taipaleensa on jatkunut elämän ylä, ala ja välimäissä juuri niin liukkaasti kuin alkutaipaleen perusteella saatoimme arvatakin. Nyt vuosikymmenten jälkeen me löysimme heidät viettämästä elämän ehtoota Riihimäen terveyskeskuksen vuodeosastolla. En kyllä koskaan ymmärrä, että miksei niin kun yritetä edes pussailla. En mä nyt pääse tästä, kun tässä on näin tuoli laitettu ja mulla menee kaikki ihan mimaneksi täällä kaikki ne sanoo, että meissä tuli kotiosvaa, jos et osaa edes rollaattorilla kulkee täällä meidän osastolla. Mä sanoin, että mä menen sitten kotiin, jos mä oon ihan kinevoton täällä. Ei sä nyt voi tehdä mieleen, mitä tehdä? Siinä katsot vaan, että nainen on hädässä, mutta mitä nyt tee? Oot vaan niin oma möllökä itses vaan. Ai tää voi kiertää, että... Tuuli. Minä niinkö olen sitä mieltä, tiedätkö? Sä oot taas kussuhousuus, kyllä mua niin hävettää taas, Tero, kun sä oot olla juntti. Minä niinkö... Tuuli, kuule, tiedätkö? Että sen mä sanon, että se on aivan turha sanoa, että me nukutaan täällä vierekkäin. Että jos et sä koskaan edes koske muhun. Että mä voin sitten ihan hyvin mennä omalle osastolle nukkumaan. Sä voit, Tero, nukkua täällä sun osastolla. Meidän ei tarvitse olla missään tekemisissä toistemme kanssa. Sitten mä sanon sen, että me ei ole kyllä missään vaiheessa ei ole mitään suhdetta kyllä ollut. Että joku on nyt ihan keksinyt sen, että ei ole kyllä mitään ollut missään vaiheessa meidän välillä. Että korkeintaan Tero on aina herätellyt mua öisin. Mutta muuten ollaan oltu ihan niinku... Minä niinkö Tuuli... Minä olen ratsastanut... Tuulin auringonlasku, tiedätkö? Minä olen höylännyt visakorttia Tuulin... No mä en kyllä nyt taas tajua, kun sä et voi sanoa suoraan, mitä sä ajattelet, Tero. Ei kukaan ota toista selityksistä mitään huomiota ei ota, kukaan ei ota mua millään tavalla huomioon, kun sä vaan selität, että se on ihan sama, missä mä nukun. Se on ihan sama, missä mä nukun sitten. Mä menen nukkuu tonne omalle osastolle sitten. Tulisin niinkö... Mutta mä sitten vaan nukun. Että tää on ihan vaan nukkumista, jos joku tätä kattoo. Minä niinkö... Ota tämä tippapullo, minä niinkö otan mukaan. Mutta kun ei toi Tero, ei se koske muun, ei koskaan. Minä niinkö sanoa, että kun ei Tuuli enää tunne mitään, niin eipä se huomannut, että sillä tuli taas iso kakkahousu. Tiedätkö? Näin me jätämme tämän elävän mysteerion jatkamaan taivaltaan aina riitaisaan loppuunsa saakka. Hyvää yötä, sanoi mummo, kun silmä puhkesi.